Terve, muun TVn katsoja. Joku vika jotain, joku tyyppi sieltä, läppää, mitä, jotain paskaa. Kuitenkin paskatuottaja halusi jonkunnäköistä klikkihuorausta ja tää on niinku hauskaa, että ihmiset syö tämmösiä habaneeroja. Sitten ne tekee jotain juttuja, yrittää pelaa tai peliä, jollakin tavalla yrittää puhua jotenkin ja sit se on jotenkin hauskaa. Ja nyt mulla on tarkoitus sit syödä tämmönen ja Joo, okei. Otetaan toi kanta tosta pois. Sitten aletaan mutustella tätä habaneeroa. Nyt tästä tulee varmaan tosi hauskaa. Ei muuten kovin hyvä makuinen habaneero. Mä jää tuonne ikäni. Näin. Ja mulla on tämmönen kirja, joka mulla on kesken, niin mä luen tätä teille. Käs. Ylihistoriallisesta alkutahdosta ja alkusubjektista, esimerkiksi aletteijan toisesta puolesta esille tulemisesta, jota vastaan toinen yhtä alkuperäinen puoli, kätkeytyminen. Nämä yhdessä ovat totuuden tapahtuminen, siis toimintaa, eivät toimia, esimerkiksi subjekti. Niiden lukeminen haluina, esimerkiksi esille tulemisen tai kätkeytymisen haluina ja yhdessä ristiriitaisena totuuden tapahtumisen haluna. On harmitonta antropomorfismia täsmälleen niin kauan kuin antropomorfismin päälle ei ryhdytä rakentamaan teorioita ylihistoriallista subjektiviteetista tai muusta vastaavasta. Lystikästä sisäkin kiinnittymisestä, Heideggerin tulkintaa juuri tästä Anneksen Mandroksen tekstistä on, että puheena oleva Anneksen Mandroksen fragmentti on usein tulkittu, tosi koskettava tekstiä, tulkittu sellaiseksi ikiaikaiseksi viisaudeksi, jota sisäk ei siedä. Tasapainon on säilyttävä ja nousseen kadottava kiertokulussa. Heideggerin tulkinta puolestaan ei vastaa sen enempää ikiaikaisen viisauden mukaista käsitystä kuin sisäkin tavoittelemaan omapäisen pysyttelemisen nousua muodottomasta tyhjyydestä kuin lakanilainen vietti ikään. Tavoilleen uskollisena Heidegger tulkitsee ilmaantumisen ja katoamisen kaksoisliikkeen olemisen itsensä piirteeksi eikä pelkäksi tulemiseksi, joka olisi jotenkin ikuista olemista alisteisempaa tai epätodellisempaa. Läsnäolo liittyy poissaoloon, siihen mikä ei enää vielä ole läsnä. Anneksen Mandros kuitenkin puhuu liitoksen pettämisestä tai liitoksettomuudesta. Ja kun Heidegger on tulkinut olemassaolon liitokseksi läsnä ja poissaolon välillä, hänen on pohdittava tätä vitun limaa kurkkuun. Mistä liitoksen pettäminen oli eli tavanomaisemmin sanottuna epäjärjestys voisi johtua? Tähän hänen ehdotuksensa on Davisin ja Zizekin huomaama omapäinen pysytteleminen, jossa läsnäolo ikään kuin kapinoi vastoin liittoaan poissaolevan kanssa. Eiköhän se riitä tältä erää. Mut joo, tässä alkaa sitten aina kun vetää habaneeroa, niin alkaa kaikki niinku liimakaavot ja muut vähän villiintymään. Ja nyt mä varmaan voisin haastaa Jarkko Grönbergin, Markus Heinon, Pasi Purmosen, se viturma tyypin, Konsta joku, mikä ikinä olikaan se vika sukunimi. He meijäksi enempää haastaa ihmisiä. Syökää yksi habaneero. Te ette varmaan ettei edes tarvii syödä ihan vitusama, kuimmat videot tästä enää tulee. Mä nyt söin vaan yhden, ihmiset varmaan haluaisi, että mä söisin enemmän, mutta en mä vittu jaksa. Jos tää hashtag joku, en mä tiedä mikä vitu hashtag. Kerätään tykkäyksiä tähän videoon, tulee joku määrä, niin sitten mä syön lisää habaneeroja. Jee! No se lukee tätä kirjaa vaan.